Tästä kaikki alkoi. Tämä on 94, kun ensimmäisen talon rakensin, niin viemäriputkesta aloin silloin 90-luvulla valmistamaan omiin omatekoisiin linnunpönttöihin. Ja näitä on viety sukulaisille ja tuttaville jo tässä reilu 20 vuotta, jossa on takana tämmöinen viemäriputken 110 millisen pätkä. Ja siitä kehitystyö alkoi sitten viime kesänä 2016 ja tälle sain hyödyllisyysmallisuojan. Ja siitä kehitystyö sitten kohti halainta lähti. Ja nyt ollaan tässä halaimen näköisessä nallekarhussa, karhun näköisessä halaimessa. Ja tassusta otetaan kiinni tällä tavalla. Ja se levitetään sitten täältä puun ympäri.